Nyt luen psalmista 2. Miksi pakanat pauhaavat ja kansat turhia ajattelevat? Maan kuninkaat nousevat, ruhtinaat yhdessä neuvottelevat Herraa ja hänen voiteltuaan vastaan. Katkaiskaamme heidän kahleensa, heittäkäämme päältämme heidän köytensä. Hän, joka taivaassa asuu, nauraa, Herra pilkkaa heitä. Kerran hän on puhunut heille vihassansa, peljättävää heidän hirmuisuutensa. Minä olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhille vuorille. Minä ilmoitan, mitä Herra on säätänyt. Hän lausui minulle. Sinä olet minun poikani. Tänä päivänä minä sinut synnytin. Ano minulta, niin minä annan. Pakana kansat sinun perinnöksesi ja maan ääret sinun omiksesi. Rautaisella valtikalla sinä heidät muserrat, niin kuin saviastiaan minä särjen heidät. Tulkaa siis järkiin, kuninkaat maan tuomarit, ottakaa nuhteesta vaari. Palvelkaa Herraa pelvolla ja iloitkaa vavistuksella. Antakaa suuta pojalle, ettei hän vihastuisi, ettekä te nukkuisi tieltänne, sillä hänen vihansa syttyy äkisti. Autuat ovat kaikki, jotka häneen turvaavat.